Morjesta vaan kaikille. Se on nyt, että tammikuukin on edennyt yli puolen väliin. Tässä on tiistaipäivä 18. tammikuuta ja nyt tulee kuvaa täältä Rukatunturin maisemista ja halusin tässä ottaa pienen pätkän ihan sen takia, että tää on nyt ihan älyttömän hienoksi mennyt tää maisema täällä metsässä, kun on tätä tykkylunta nytte joka paikassa ja puut on aivan mahtavan näköisiä nyt. Täällähän ei hirveästi ole moneen muuhun talveen verrattuna tällä hetkellä lunta, mutta hienosti on nekin mitä nyt on, niin tosiaan näihin puihin jäänyt. Et täällähän suli tuossa ennen joulua. Täällä oli pitkä jakso, semmoinen melkein pari viikkoa oli satanut melkein vettä. Ja lunta ei ollut oikeastaan kuin rinteessä, mutta nythän täällä on ihan postikorttimaisemat. Nämä on ihan kuin jotain, ihan niin kuin nämä ei olisi todellisia ollenkaan. Että on hauskan näköisiä luonnon taideteoksia. Tästä on semmoinen 3-4 kilsaa on matkaa tästä nyt tonne, ihan tonne Rukatunturille, että ollaan täällä mökkimajoituksessa ja muutama päivä tässä pitäisi vähän niin kuin maailmaa parantaa, että katsotaan nyt mitä tässä keksitään. Mutta tämmöiset tosiaan on terveiset täältä Rukalta ja maisema on tosiaan nyt tämän näköinen. Jeps, ei muuta kuin oikein hyvää päivänjatkoa kaikille. Näin, moi moi!